Hello, hello! Tästä lähtee käyntiin operaatio Liberalismin pelastus. Tämä on videosarja, jonka aloittavat kaksi minun nähdäkseni liberaalia ihmistä ja liberalismin puolustajaa täällä vieraana. Ensinnäkin Harri Kreus tässä. Tervetuloa, olet entinen liberaalipuolueen puheenjohtaja ja vieressä istuu Marko Kettunen, entinen liberaalipuolueen jäsen, mutta sitten loikkasit perussuomalaisiin myöhemmin. Kyllä. Jotta me päästäisiin tähän liberalismin pelastusoperaatioon tavallaan kunnolla käsiksi, niin täytyy ensin kysyä teiltä, että oletteko te ylipäänsä huolissanne liberalismin tilasta? Että onko tässä mitään pelastettavaa ylipäänsä? Sehän liberalismi on, niin kuin äskenkin sanoin, kun sitähän on kaikkialla. Se on siis tavallaan, se on meissä ihmisissä olemassa, mä uskon näin. Meissä kaikissa on sitä, niin siinä mielessä mä en näe mitään pelastamisen tarvetta. Et mä tiedän, että se voi hyvin elää, kun sille vaan annetaan tila, mutta ehkä mä sitten olen jonkun verran huolissaan siitä, että minkälaisia väärinymmärryksiä meillä liikkuu sen ympärillä. Me tavallaan niin kun ajatellaan, monet meistä ajattelee olevansa liberaaleja, tekemässä liberaaleja tekoja, mutta että se väärinymmärrys siellä välissä sitten on johtanut siihen, että he itse asiassa tekee ihan päinvastaisia tekoja ja ovat ihan päinvastaisia niin kuin ajatus maailmalta. Että siitä mä oon vähän huolissa. Mutta tämähän se on just se kysymys, että vaikka sanoo olemassa, että tämä on vähän niin kuin tiede, ja että se, että sanoo tekemään, että nimeää oman toimintansa tieteeksi, ei tee siitä vielä tiedettä. Ne. Vähän saman tapaan kuin nimeää oman toimintansa liberaaliksi, niin se ei vielä tarkoita, että se on liberaalia. Eli vaikka nyt kaikissa ihmisissä jotain liberalismia olisikin, niin eikö se ole yhdentekevä asia? Ratkaisevaa on se, miten todella toimitaan. Ja se, mitä mä tässä niin kuin, tavallaan tällä liberalismin pelastamisella haen takaa, on se, että ne ihmiset, jotka kutsuvat itseään liberaaleiksi tällä hetkellä, Yhdysvalloistaan se käsite lopulta ehkä tulee, että liberaalivasemmisto siellä, demokraatit, niin se on valunut tänne ja nyt liberaalit on juuri niitä ihmisiä, jotka haluaa paisuttaa julkisen sektorin kokoa ja haluaa rajoittaa sananvapautta, heille se ei ole mikään ongelma. Ja käytännössä se liberaalius tarkoittaa enää arvoliberalismia, eli sitä, että sallitaan, mitähän se sitten lopulta sekään on, mutta se tarkoittaa nyt vaikka tämmöistä, että mitkä on normaalisti konservatiivisia arvoja, avioliitto, niin halutaan sallia moniavioisuus. Se on sinänsä hyvä asia, ei siinä mitään, mutta se on hyvin pieni osa kuitenkin liberalismia. Mm. Niin, sano vaan Harri. Joo, siis että jos me lähdetään, että mistä liberalismi syntyy, ja niin kuin valistusfilosofiasta ja valistusajattelusta ja niin kuin rationaalisuudesta ja ihmisen paikasta universumissa, ja niin kuin, että mitä liberalismi ideologi, siis yhtenä suurena renessanssin jälkeisenä yhteiskunnallisena ideologiana on saanut aikaiseksi, että jos me lähdetään Yhdysvaltain sota ja itsenäistymisjulistus, perustuslaki, joka takaa tietyt niin kuin, perusoikeudet, Ranskan suuri vallankumous ja näin poispäin. Ja siis ideologiana liberalismi on saanut hirvittävän paljon hyviä asioita aikaiseksi, muun muassa niin tietyn parlamentaarisen demokratian ja itsevaltioiden hillitsemiseen ja näin poispäin. Ja tämä on johtanut sitten siihen, että liberalismia, niin kuin sen saavutuksia näitä, halutaan niin kuin omia kaikille. Ja tämä on johtanut sitten, että niin kuin jo Yhdysvalloissa on, että liberaali käytännössä viitataan erittäin usein, että vain tarkoitetaan vain arvoliberaaleja ja vasemmistolaisia, jotka on siis niin kuin itse asiassa tietyn asteisia totalitaristeja, sit kun tarkkaan pöyhästään. Ja siellä on syntynyt jo tämä käsite libertaari, joka tarkoittaa niin kuin paljon enemmän klassista liberaalia. Mm. Mutta kyllähän Lee Anderson ja hänen esikuntansa niin justi kielenkäytössä niin on mahtavia, että siinä kohtaa kyllä loksahti suu auki, kun mä totesin, että markkinatalouden vaihtoehto on demokratia. Vai oliko se, että kapitalismin vaihtoehto on demokratia? Mä totesin, että hetkinen siis seis. Että eihän nämä liity millään tavalla, että toinen on niin kuin yhteiskuntafilosofinen ja toinen on talousjärjestelmän näkyvyys, mutta että ne synkataankin tällä tavalla näin. Niin, se oli äärimmäisen taitava se kielellinen taitava ja mielikuva. Ja tämä on niinku se ongelma, että minkä mä näen. Ja tässä liberaalit ihmiset on olleet hirveän huonoja, että seis. Puolustamaan. Nyt puolustamaan sitä. Ja toisaalta myöskin sit se, että ei, me emme ole oikeasti niissä liberaalin yhteiskunnan ideaaleissa vieläkään. Mm. Eli me näemme koko ajan, että kuinka julkinen valta koko ajan levittäytyy yhä laajemmalle alueelle yhteiskuntaa. Ja se on nimenomaan. No, kysytään Markolta, että mitkä on sellaisia suomalaisessa yhteiskunnassa
niitä kohtia, joissa liberalismia pitäisi kasvattaa, tai mihin se ei ole vielä päässyt, just niin kuin sanoit, esimerkiksi julkisen sektorin koko? Niitähän on toki paljon, mutta mä palaan vielä tuohon käsitteisiin, koska se on itse asiassa se iso ongelma, ja säkin jouduit siihen ansaan jo, kun sä nimesit tämän sun missio, mitä sä oot tekemässä. Sä oot siis pelastamassa liberalismia, eikö se niin ollut? Joo. Ja siis tavallaan, koska se käsite on nyt jo varastettu, raiskattu, pilattu, tuhottu, kaikkea muuta, niin et sä pysty sitä enää pelastamaan. Mm. Sä oot hävinnyt taistelu. Ja sen takia kannattaa sitten ehkä miettiä, että millä käsitteellä siitä asiasta puhuu. Ja mä itse olen aina mieltänyt, niin kuin, että vastakkain on itse asiassa niin kuin individualismi ja kollektivismi tavallaan. Siis yksilö, individi, yhteisö, kollektiivi. Ja tämä on mun mielestä niin kuin hirveän paljon olennaisempaa siinä keskustelussa. Meillähän oli, jos muistatte jotain niin kuin 20 vuoden aikaisemmin, miten paljon meillä puhuttiin mediassa siitä, että niin kuin tämmöinen individualismi niin kuin nyt ryöstää alaa ja ihmiskunta tuhoutuu, kun meistä tulee itsekseen ajattelevia olioita. Mutta siihen ajatukseen ehkä pitäisi palata enemmän, koska siitä on loppu. Ja se on itse asiassa monessa näissä keskusteluissa, kun me puhutaan siitä, mitä se liberalismi on. Kun ottaa sen jaottelun siihen mukaan, katsoo jotain poliittista päätöstä, ajatellaanko siinä kollektiivia vai yksilöä, niin me päästään hirveän paljon nopeammin ja tavallaan niin kuin lähemmäs sitä ratkaisua, että mitä se liberalismi loppujen lopuksi oikein on. Kun kaikki lähtee yksilöstä, niin sitten me ollaan niin kuin siellä. Joo, tuo on hyvä huomio, että jos vaan preferoi koko ajan individualismia, niin päätyy automaattisesti silloin klassiseen liberalismiin varmaankin joo, näin. Joo. Jos mä ajattelen suomalaista tämmöistä yhteiskunnallista keskustelua, niin sehän on automaattisesti kollektivistista aina. Mm. Että siis siellä on joka kerta, tai siis sanotaan näin, että esimerkiksi hyvinvointivaltio on sellainen taikasana, jolla voi pelastautua kaikista keskusteluista. Ja hyvinvointivaltio on individualismin vastainen ajatus loppujen lopuksi. Siinähän yksilöltä riistetään hyvin kaikille jakautuvan hyvinvoinnin nimissä, eikö niin? Mm. Tämähän se loppujen lopuksi ajatus siellä on. Ja nythän... Eihän kukaankaan sano, että individualismi pitäisi kääntää ihan niin kuin tappiinsa, eli että ei ole mitään kollektiivia enää olemassa, koska se johtaa katastrofaalisiin lopputulemiin. Et sitten on vaan kysymys siitä, mihin se säädetään se raja, tämä niin kuin kollektivismi, individualismi janalla. Tuossa ennen kuin pantiin nauhoitus kääntiin, niin sä mainitsit Jari Ehrnroothin, ja Jari Ehrnrooth on mun mielestä aika hyvin, että menen Jariin hetken kuluttua, mutta mulla loksahti suu auki, kun mä kuulin Tere Sammalahden ja Mikael Jungnerin yhden podcast-keskustelun. Ja Jungneri Mikael, kaikista hänen näkemyksestään mä en ole samaa mieltä, mutta on yksi terävimpiä niin kuin yhteiskunnallisia keskustelijoita Suomessa kuitenkin. Niin Jungneri hyvin kuvasi, että kun ei Suomessa ole mitään muuta kuin demaripuolueita. Mm. Että 90% Suomessa on demareita. Kysymys on vaan värisävyistä ja jostain aasteeroista. Ja itse asiassa Jari Ehrnrooth on hirveän hyvin niin kuin kuvannut sen, että kuinka esimerkiksi kokoomus käyttää jatkuvasti omassa strategisessa narratiivissaan ja verbaliikassaan täysin demareiden. Eli menee niin kuin siinä, että heillä ei edes ole omaa sanastoaan, omaa verbaliikkaansa, omaa narratiiviaan, vaan menevät aivan täysin siinä demareiden. Ja tämä on se, mitä mä oon joskus niin kuin sanonut. Että meillähän kokoomus on enemmän vasemmalla kuin Ruotsissa demarit, että meillä ei oikeasti ole mitään muita kuin demaripuolueita. Ja sen takia, että jos me niin mietitään liberalismin pelastamista, niin onkin syytä, että okei, jos se on kerta kaikkiaan, että se on jo pilattu. Ja mä oon välillä miettinyt sitä, että pitäisikö meidän oikeasti, että ruvetakin keskustelemaan sellaiset, joka kyllä ammentaa juurensa ja traditionsa niin kuin liberalismista. Mutta en pidä välttämättä huonona ajatuksena ollenkaan, että minkä takia esimerkiksi Viron johtava liberaalipuolue ei ole liberaalipuolue, vaan se on reformipuolue. Se on uudistuspuolue. Ja he lähtee nimenomaan siitä, että siihen liberaalin tradition pohjautuen heidän tavoitteenaan on ajaa perustavaa laatua olevaa yhteiskunnallista uudistusta, jossa tulee sitten nämä klassisen liberalismin tietyt niin kuin individualismi ja yksilövastuu itsestään ja että yhteiskunta ei ulota lonkeroitaan joka paikkaan ja että
että se julkinen hallinto ja muu pitää tehdä mahdollisimman kevyesti ja tehokkaasti. Siellähän on esimerkiksi julkinen tietohallintolaki, joka säätää, että 12 vuotta vanhempaa julkishallinnon tietojärjestelmää ei saa olla operatiivisessa käytössä, ettei synny tämmöisiä enklaaveja ja näin. Mutta tästä oikeastaan tulee nyt kysymys mieleen, että okei, siis individualismi voi kuulostaa kivalta ja hyvältä ajatukselta, mutta mitä se olennaisesti muuttaisi paremmaksi? Jos meillä on nyt nämä niin kuin janat tai tämä ääripää, kollektivismi, individualismi, kollektivismin äärimmäisin muoto on varmaankin kommunismi, eli kaikki on yhteisomistuksessa. Ja sitten individualismin äärimmäisin muoto on, että ei ole mitään, se olisi varmaan anarkia sitten, että ei ole minkäänlaista. Anarkkokapitalismi. Niin, että ei ole mitään rajoituksia missään taloudessa tai missään muuallakaan oikeastaan. No niin, nyt me ollaan, sanotaan tällä janalla, Suomi ehkä asettuu kuitenkin enemmän vielä tänne kommunismin päätyyn kuin sinne äärimmäisen individualismin päätyyn. Niin mikä olennaisesti muuttuisi paremmaksi, jos sitä painopistettä saadaan hilattua kohti individualismia? Silloin meillä hävisi mun mielestä aika paljon niitä tällaisia riitoja, mitä me tällä hetkellä yhteiskunnassa käydään. Siis identiteettipolitiikkahan, sehän on kans tavallaan siis sitä samaa. Meillä, jos mä ajatellaan itsestä, niin kun, no mennään nyt taas siihen konservatiivisuuteen. Et mun käsitys esimerkiksi konservatiivisuudesta on se, että jos on konservatiivinen ihminen, niin ei se välttämättä tarkoita, että hän vastustaa jonkun toisenlaisen ihmisen ihmisoikeuksia tai elää tai olla tai tehdä jotain. Se sallii sen. Mutta silloin kun me aletaan tekemään sitä kollektiivina niin, että valtion pitää, sen kollektiivin pitää määritellä, että minkälaisia olioita ja eliöitä ja ihmisiä ja ihmistyyppejä meidän saa täällä olla, silloin me ollaan tavallaan hukassa. Se individualismi itse asiassa tekee sen, että ne riidat katoaa. Siis niin, ja sama, no sitä voi nyt sitten kutsua liberalismiksi tai klassiseksi liberaaliksi, koska se ei sulle mitään syytä ottaa kantaa asioihin, jotka ei vaikuta sun elämään. Ja silloin niin kun, jos valtio sanoo, että kaikkien pitää kuulla kirkkoon, niin sehän on, me ymmärretään ihan itsestään selvästi nyt, että se on niin kun tavallaan meidän yksilövapauksia vastasta. Tässähän on, niin sano vaan, olit sanonut. Niin, no joo, mutta et siitä kun me siirrytään niin kun näihin moderneihin konflikteihin, niin kuin identiteettipolitiikka, niin siinä on ihan sama asia, että ei niin kun olla jotakin jonkun sukupuolen edustaja, niin ei sillä ole yksilöille sinällään mitään merkitystä. Niin pitkään, kun valtio tai joku muu kollektiivi ei ala määrittelemään, että sun pitää olla tämmöinen tai sun pitää ajatella tästä asiasta tietyllä tavalla. Niin siis, tässähän näkyy, Harri sanoi vaan tämän, siis esimerkiksi, tämä tulee näihin sananvapauskysymyksiin, mutta siis opetus- ja kulttuuriministeriö vuonna 2016 käynnisti tällaisen toimenpideohjelman, 10-kohtaisen toimenpideohjelman, jossa kitketään vihapuhetta yhteiskunnasta. Ja tämä on nyt sitten, jos me ajatellaan niin kuin individualismin kannalta tätä asiaa, niin sehän menisi näin, että meillä on valtio, joka säätää lait, ja sitten niitä lakeja tietysti, jos rikkoo, niin silloin viranomainen astelee paikalle, ja poliisi tutkii, ja lopulta syyttää, näin poispäin. Ja kaikki, mikä tapahtuu laillisen alueen sisäpuolella, se ei kuulu. Se ei kuulu viranomaisille, se ei kuulu valtiolle millään tavalla. Ja nyt tämä vihapuheen kitkeminen on nimenomaan laillisen puheen korjaamista ikään kuin oikeanlaiseksi. Eli valtio on todennut, että jahas, täällä puhutaan tavalla, josta me ei tykätä. Okei, tämä ei ole laitonta, mutta me ei kuitenkaan tykätä tästä, joten ruvetaanpas korjaamaan tätä vihapuhetta nyt pois. Se on aika kuin aikuisten ihmisten käytössääntöihin puuttumista. Te käyttäydytte nyt huonosti, ette laittomasti, mutta meidän mielestä huonosti. Ja tämä, niin kuin individuaali sanoisi tässä vasta, jumalauta, tämä ei kuulu teille pätkän vertaa, painukaa helvettiin. Mutta ei Suomessa tapahdu. Suomessa on sitten, totta kai, kyllä, tulkaa vaan ja kertokaa. Niin kuin, ei. Joo, siis tämä on niin kuin semmoinen, ja se ei ole pelkästään, niin kuin, tämä on vain yksi ilmenemä siitä alusta. On totta kai, joo. Ja et se, mikä mua häiritsee välillä, niin on juuri tämä, niinku, että ruvetaan tekemään tämmöistä käsitteitä niinku, ohjattu tasa-arvo ja tulee välillä mieleen, että tuosta naapurista suvereeni demokratia. Niin, että kuinka ohjataan, että jos kansa ei tiedä, miten pitää äänestää, niin me kyllä kerromme sen ja tarvittaessa kyllä laskemme äänet oikein. Että ruvetaan. Ja siis pahinta syrjintää, minkä mä tunnen, että ruvetaan niin kuin esimerkiksi mahdollisuuksien tasa-arvoon niin kuin jollain tavalla, niin kuin jollain eksklusiivisuus, inklusiivisuus kriteereillä muokkaamaan. Ja onko niin kuin pahempaa syrjintää olemassa kuin positiivinen diskriminointi? Niin, tähän piti palata vielä kertaalleen tähän, että kun valtio lipuu sinne sun tänne, niin mulla on vähän sellainen tunne, että suomalaiset ei
se ei haittaa suomalaisia ihmisiä. Että ne on ihan fine sen asian kanssa. Oikeastaan ne haluaa sitä ennemmin kuin sitä, että valtio pysyttelisi mahdollisimman kaukana ja yksilölle jätetään mahdollisimman suuri päätösvalta kaikista mahdollisista asioista. No se on. Mä puhuttiin tuossa aikaisemmin tapauksesta Räsänen. En nyt laita sanoja sun suuhun, mutta taitaa olla niin, että usein, että ihmiset tavallaan ei välitä asioista ennen kuin se tulee henkilökohtaiseksi. Mm. Ja tietysti sitten joku tämmöinen vihapuhelainsäädäntö, koska suurin osahan meistä käyttäytyy suhteellisen niin kuin nätisti. Me ollaan luettu ne kultaisen käyttäytymisen kirjat jo peruskoulussa läpi ja pystytään kommunikoimaan tavoilla. Mutta sitten tulee ylilyöntejä, joka on niin kuin normaalia inhimillistä toimintaa. Mm. Mutta me kaikki pystytään siihen, ja koska meillä on luottamus siihen, että me pystytään siihen, niin sitten me ei nähdä sitä uhkana, että sitä aletaan rajamaan. Ennen kuin se tulee sitten omalle kohdalle henkilökohtaiseksi. Niin voisin nyt ajatella, että Räsäselle esimerkiksi jossain tapauksessa on käynyt. Että hän kuitenkin edustaa niin kuin yhteisöä, joka ei ole kovin tunnettu siitä, että he olisivat suvaitsevaisia niin kuin erilaisia asioita kohtaan. Ja se ei ollut ongelma, se niin kuin tavallaan kitkeminen ennen kuin se kolahti omaan nilkkaan. Ja tämähän me tiedetään, että siitä alkaa tapahtumaan vasta, kun se tulee henkilökohtaisesti. Tuossa on ehkä siis tuo individualismin ja liberalismin puolustaminen on jollain lailla vähän sama asia kuin perusoikeuksien puolustaminen, että perusoikeudet takaa lopulta sen, että valtio ei käyttäydy mielivaltaisesti. Se on niiden ainoa tehtävä, että varmistetaan se, että mielivaltaa ei pääse tapahtumaan. Ja sen estäminen edellyttää melko laajoja oikeuksia individuaaleille, joka tarkoittaa silloin esimerkiksi sananvapauden osalta sitä, että saa sanoa aika törkeitä asioita, koska me halutaan varmistaa, että ei pääse syntymään mielivaltaa. Se on se viime kädessä, sitä sillä ehkäistään, eikä tueta, eikä kannusteta ihmisiä puhumaan törkeällä tavalla, vaan ainoastaan hyväksytään kustannuksena mielivallan estämisestä se, että jotkut puhuvat sitten törkeästi. Tässä on myöskin, niin kuin sä toit esiin nämä tietyt perusoikeudet ja näin poispäin. Ja nyt pitää muistaa, että perusoikeudet ei myöskään pidä olla itsemurhapaketti. Eli että tullaan niin kuin sellaisiin oikeushyvä vertailuun, että missä kohtaa niin kuin elämänsuojelu ohittaa perusoikeudet. Ja nämä on niin kuin, tämmöisiä niin kuin haastavia asioita, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että jos nyt katsoo tässä niin kuin tiettyjä asioita, että kun itse on entisenä upseerina operatiivisen johtamisen ammattilainen ja niin kuin nähnyt ollut kun Estonia uppoo tai Sallialapatrossa mäessä tai nähnyt muutamia muuta, niin siinä ei hirveästi tietyissä tilanteissa niin kuin jälkikäteen niin kuin mietitä asioita. Mutta hämmästyttävänä, että mä hämmästelin sitä, että kun valmiuslainsäädäntö todettiin, että valtakunnassa on poikkeusolot ja säädetään valmiuslait otetaan käyttöön ensimmäisen kerran toisen maailmansodan jälkeen. Ja mä hämmästelin, että tämä liittyy jollain tavalla tämmöiseen kummalliseen meidän poliittisen eliitinkin niin kollektivismi haikailuun, että oikeastaan ainut, joka esitti millään tavalla mitään kriittistä havaintoa siitä, niin oli yllätys, Paavo Arhinmäki, joka sanoi, että hän vähän hämmästeli, kuinka kevyesti loppupeleissä meni, ja hän vähän pelästyikin sitä, että ei pitäisi olla näin helppoa siirtyä suomalaisessa yhteiskunnassa poikkeusoloihin. Niin loppujen lopuksi vasemmisto on perinteisesti kuitenkin puolustanut tämmöisiä perusoikeuksia, ihmisten perusoikeuksia, ehkä jopa niin kuin voimakkaammin kuin tuommoinen konservatiivi oikeisto. Että ne on aika valmiita jyräämään ne tietyissä tilanteissa, niin kuin nytkin. Nytkin se oli kyllä oikeisto niin kuin minun nähdäkseni etunenässä, joka oli vaatimassa rajoja kiinni ja maskeja naamalla. Pamppua hipeille ja muutama muun vastaava esimerkki, joo. Kyllä. Mitä te sanotte tästä nyt sitten, jos ajatellaan tätä viimeisen, nyt kun menit tähän koronakriisiin tässä, niin me tietysti nähdään esimerkkejä siitä, miten perusoikeuksia murjotaan. Eli yksi on nyt sitten esimerkiksi elinkeinonharjoittamisen vapaus, jota on rajoitettu aika voimakkaasti. Niin onko se perusteltua? Tämähän on siinä mielessä vähän haastava tilanne, koska me ollaan ensimmäistä kertaa tämmöisen tilanteen, mikä on oikeasuhtainen ja välttämätön, niin sitä harkintaahan tässä on niin kuin jokainen pyrkinyt tekemään ja näin poispäin. Ja onhan ihan selvä asia, että onhan siellä ylilyöntejäkin tapahtunut. Et Uudenmaan sulu, kun mä olin silloin vielä liberaalipuolueen puheenjohtaja, kun jouduttiin huutamaan kuhinaajat siitä, että nyt Uudenmaan sulun kohdalla tapahtuu asioita, joita niin kuin edes valmiuslainsäädäntö ei anna myöten. Et suurin piirtein Suomenlahden merivartiosta niin kuin ilmoitti
veneilijöille, että on ulkona liikkumiskielto. Mm. Hetkinen seis, että missä näin et, ja kyllä, että näitä on tullut. Tämä tulee olemaan yksi mun väitöskirjatutkimusaiheita. Mä niin paljon suivaannuin tästä, niin mä tuun tekemään väitöskirjaa aiheesta, niin valmiuslainsäädännön ja poikkeusolojen ja operatiivisen johtamisen välistä oikeudelliset jännitteet. Mm. Että se näkee, että siinä on semmoinen jännitetilanne ja että kaikki ei aina niin kuin mene ihan niin kuin Strömsössä. Ja se on vastaavasti nähty sitten niin kuin myöskin, että mitä jännitteitä tulee eri viranomaisten ja eri tahojen välillä ja kuka vastaa, milloin vastaa ja näin poispäin. Niin, mutta että onko sitten sellainen asia, että mennään siihen, että elinkeinovapautta rajoitetaan lyhyesti määräaikaisesti näin poppäin, mutta kun ruvetaan puhua esimerkiksi vuoden kestävästä sulusta, niin silloin ruvetaan olla jo niinku aivan kohtuuttomissa tilanteissa. Mm. Mutta tämä on hankala kysymys, siis kun ensimmäistä kertaa oikeasti ollaan tällaisessa tilanteessa, että vielä ei ole esimerkiksi niin kuin SARS-CoV-2-viruksen pitkäaikaisista, koska nämä on oikeasti, mullakin on muutama tuttu ihminen, jotka nimenomaan kärsii siitä long-covidista. Mm. Että vuosi sairastamisen jälkeen heillä lähtee kaupan kassalta jalat alta tämmöisen niin kuin hermostohäiriön takia. Että me ei oikeasti vielä tiedetäkään, mitä kaikkea tästä tulee, niin se on vähän niin kuin niin. Hankala. Mutta onko tuommoinen niin kuin epäily sinänsä vielä peruste rajoittaa muiden ihmisten vapautta? Että kun me ei oikein ihan varmaksi tiedetä, niin pannaanpa sitten varmuuden vuoksi muiden ihmisten. Niin. Niin mä ajattelin, että tässä voisi taas kokeilla sitä niin kuin kollektiivi-yksilöakselia. Että jos ajattelee koko sitä niin kuin rajoitustoimenpiteiden ja toimenpiteiden niin kuin verkkoa, niin kehen ne kohdentuu? Mun mielestä se on niin kuin olennaista, että suojellaanko siellä yksilöä, useampia yksilöitä vai kollektiivia? Ja sitten jos rajoitetaanko kollektiivia, yksilöitä vai useampia yksilöitä? Ja jos sitä nyt tässäkin vähän katsoisi läpi, niin mä luulen, että olisi helpompi tavallaan muodostaa se mielipide. Jos mä ajattelen niin kuin koko ravintola-alan, siitähän me puhuttiinkin paljon, että se tavallaan se kohdentaminen niihin oikeasti riskaapeleihin toimintoihin oli vähän heikkoa, ja sen takia sitten kohdennettiin koko ravintolayritysten kollektiivillä. Mm. Ja samalla musta tuntuu vähän, että siis se, että ketä me suojellaan, sekin kysymys on esitetty jo moneen, että ketä me itse asiassa tällä hetkellä suojellaan, ketä niillä rajoituksilla suojellaan. Ja silloin meillä on taas tämä tämmöinen niin kuin hämärä, mystinen kollektiivi, jota sillä suojellaan. Mutta että onko ne nyt sitten niitä yksilöitä, jotka on poikkeuksellisen riskialttiita sairastumaan siihen vakavaan muotoon? Onko ne niin kuin terveydenhuoltoalan työntekijät, ketä me suojellaan, tai niin kuin meidän erikoissairaanhoidon koneiston, laitteiston riittävyys? Et sieltä puuttuu se erottelu jälleen kerran. Me puhutaan niin kuin isoista kollektiivista, me suojellaan koko kansaa. Pääministeri ja Kiuru suojelee koko meidän isoa kansaa. Mutta ketä käytännössä suojelee? Ja sitten tavallaan ne riskaapelit yksilöt siellä joukossa. Ketä ne on? Onko se koko kollektiivi vai onko ne vain jotkut tietyt yksilöt? Et jos me mentäisiin enemmän vähän niin kuin indiviiditasolle tuossakin, niin mä luulen, että me saataisiin niin kuin tehtyä järkevämpiä toimenpiteitä. Niin siinä tulee, mulle siis se näyttäytyy monesti semmoisena, että se on tavallaan ymmärrettävää, hyväksyttävää aluksi, kun tämmöinen virus tulee, niin kukaanhan ei tiedä, mikä Espanjan tauti sieltä iskee tai tuberkuloosi päälle. Mutta sitten kun alkoi kuitenkin näyttää siltä, että okei, en vähättele sen sairauden ja taudin merkitystä mitenkään, mutta ei se nyt kuitenkaan ole Espanjan tauti. Se ei ole mikään isorokko tai muuta vastaavaa. Et se on jotain influenssasta jonkun verran vakavampaa, mutta ei mennä missään tapauksessa virus semmoisella skaalalla lähellekään niitä vakavampia viruksia, mitä maailmassa on. Niin siinä vaiheessa pitäisi niin kun astua voimaan, ei enää tämä niin kun kaikkein suurin varovaisuusperiaate, vaan jonkunlainen järkevämpi periaate. Ja sitten siinä yhtäkkiä muodostui ehkä niin, että ruvettiin jahtaamaan nollaa tartuntaa sen sijaan, että oltaisiin hyväksytty tietty riskitaso. Että okei, että tämä aiheuttaa yhteiskunnassa jonkin verran haittaa, mutta niin aiheuttaa moni muukin toimi yhteiskunnassa jonkin verran haittaa ja silti siedetään. Tämähän on itse asiassa sellainen mielenkiintoinen, niin kuin mä sanoin, että kun mä oon operatiivisen johtamisen ammattilainen ollut pitkä, ja jos mä niin kuin vertaan sitä asiaa, miten meillä aikaisemmin on asiat ollut, että silloin kun meillä oli esimerkiksi lääkintöhallitus, joka oli kollegio, jolla oli allaan, oli lääninlääkärijärjestelmä, se oli hyvin suoraviivainen ja nopea toimiminen, ja mä oon kuullut aika paljon lääkinnänhuollon ammattilaisilta, jotka muistaa vielä niitä aikoja, kun lääkintöhallitukselta tuli käskykirjeet, että näin tehkää, ja se oli niin kuin hyvin nopea, suoraviivainen ja näin.
Ja kun mä rupesin sitten katsomaan sitä asiaa, että mikä on THL-lakisääteiset tehtävät, niin mä järkytyin. Että itse asiassa Suomessa on tällä hetkellä semmoinen asia, että meiltähän puuttuu täysin. Siis sellainen, että kun vapaus ja vastuu kulkee aina niin kuin käsikädessä ja valta ja vastuu kulkee käsikädessä, niin meillä ei tällä hetkellä ole oikeasti tartuntatautivirasto. Meillä ei ole se edes. Että meillä ei ole yksikäsitteistä päällikkövirastoa, jonka tehtävänä on suojella kansalaisten terveyttä poikkeuksellisissa olosuhteissa. Että ei, jos no STM otti tämän tehtävän hoitaakseen sitten ilmeisesti. Jep. Annan. Niin, valtatyhjiä täyttyy. Ja tämä on niinku sellainen asia, että mikä niinku hirveän hyvin huomaa että missä kohtaa niinku mennään, että tulee sellainen tilanne, että siellä ei ole THL, se on asiantuntija, informaatio-ohjautuva asiantuntijaorganisaatio, joka tuottaa niinku tietoja näin. Sieltä puuttuu sellaiset termit lakisääteisistä tehtävistä, kun tilannekuva johtaa, valvoo, vastaa, valmistautuu tukemaan. Mm. Ja ne puuttuu. Ja me huomataan hirveän hyvin, että joillain virastoilla, esimerkiksi niin kuin poliisihallituksella, joka tehtiin nimenomaisesti sitä varten, että todettiin, että sisäasiainministeriö tai sisäministeriön poliisiosasto ei kykene toimimaan operatiivisena johtoesikuntana, niin siellä on ihan toinen on sitten puolustusvoimassa pääesikunta. Siellä on päällikkövirastot, jossa jätkät vedetään köljältä, jos homma kustaa. Mm. Ehkä tässä on tämä liberaalin demokratian näky, että se on aika heikko tuommoissa totalitaarisissa olosuhteissa, kun ei ole osaamista. Että ollaan totuttu siis antamaan vapauksia ihmisille, että kun yhtäkkiä pitää ottaa ne pois, niin ei ole ketään, joka johtaisi suoraan sitä hommaa. Siis mä en epäile yhtään, niin kuin, että jos meillä nyt olisi, niin kuin, että meidän rajoja esimerkiksi uhataan sotilaallisin voimin, etteikö tämä yhteiskunta järjestäytyisi ihan muutamassa päivässä. Ei me silloin, kun meillä on niin kuin oikea ja todellisesti havaittava uhka, niin ei se sitten enää ole tämmöistä. Mutta kun tämän koronatapauksessa, niin kuin tässäkin ollaan käyty läpi, kun se on vähän sumeeta ja hämärää ja mitä me tavoitellaan ja kenen pitäisi tehdä mitä, niin sitten se on toki tällaista. Plus, että tuommoisessa tilanteessa armeija ottaa niin, määräysvallan, että se on jo totalitaarinen yhteisö ikään kuin. Että siellä on... Ja jos tämä olisi todellakin osoittautunut, että meillä on se Espanjan tauti, niin, että meillä on kansaa, joka kuolee kaduille, niin mä en epäile hetkeäkään, ettei sitä toimintakykyä. Tuolla on oltu rynnäkkökivääreiden kanssa kadulla. Tai niin, siis niin. Tämä on se toinen näkökulma tähän asiaan. Niin mä oon jossain, kun on kysytty, että nämä on aina hauskoja, nämä entäs jos, siis what if. Mm. Tilanteet, että kyllä, voi sanoa myöskin sellainen asia, että entäs jos olisikin kutsuttu koolle, että se nyrkki, mitä kysyttiin, niin olisi ollut, että se olisi ollut, että kutsuttu koolle, siis nimenomaan, että täsmä liikekannalle panoa, että yksi armeijakunnan esikunta tietyin osin ja heillä tehtävänä lähtee siitä, että se on biologinen hyökkäys, skenaari. Siellä on organisaatio, joka on valmistautunut vuosikymmeniä siihen tilanteeseen, että meitä Suomeen kohtaan tapahtuu biologinen hyökkäys, miten silloin toimii. Mutta eikö tämä olisi johtanut nimenomaan nollan tartunnan jahtaamiseen siihen, että me ei suvaita yhtäkään biologista tartuntaa ei, täällä? Ei, koska kysymys on siitä, että siellä on myöskin se organisaatio laske, että mitkä on niin sanotut hyväksyttävät tappiot. Joo, okei, no niin, se on sodankäynnissä ylipäänsäkin varmaan. Niin, siellä lähdetään, että täysin ilman tappiota ei voida toimia. Tässä aika pienet tämmöiset variaatiot jo näkyy, huomaat se meidänkin välillä. Mä itse taas, mitä vähemmän meillä on yhteiskunnan niin kuin nyrkkejä, jotka voi tulla ja ottaa tilanteen haltuun, niin sitä parempi mulla on niin kuin olla tässä maailmassa. Et mä en kaipaa yhtään lisää nyrkkejä maailmaa. Voisi testata vähän teidän tämmöistä liberalismin tasoa, nimenomaan talousliberalismin tasoa. Eli pitääkö teidän mielestä olla maksuton perusopetus Suomessa? Kuinka pitkälle? Se on peruskoulu. Sopii hyvin. Sopii, joo. Pitäisikö siitä eteenpäin olla maksullista? Voisi pikkuhiljaa alkaa tuomaan sinne pituuksia rajaamaan ehkä jonkunnäköisesti. Siis me ei puhuta vielä yliopistotasosta, me puhutaan toisesta asteesta. Mutta toisesta asteesta eteenpäin käy kaikki, eli lukio, ammatillinen koulutus. No sitten tietysti yliopisto tulee lukion jälkeen siinä jossain vaiheessa, että kaikki pakollisen oppivelvollisuuden tuon puoleinen. Nythän se tosin on 18 vuoteen saakka. Että se voi perustella monella tavalla. Siitä on puhuttu paljon, että sehän on niin kuin tulonsiirto, maksuton koulutus, silloin me puhutaan sieltä korkeammista. Että se on, missä kohtaa se muuttuu niin kuin mahdollistamisesta saavutetuksi eduksi?
siitä pitäisi ehkä puhua jonkun verran. Siis mä komppaan tuossa nyt kyllä Markoa, että mä näen niin kuin aikanaan, kun meillä on luotu tämä peruskoulujärjestelmä ja näin poppaa silloin, kun se on tehty, ja tietyt niin kuin tämmöiset asiat, kun me on tehty, niin se on nimenomaan ollut, että se on nähty hyvin voimakkaasti, että sillä me luodaan mahdollisuuksien tasa-arvo. Että jatkokoulutukseen pääseminen ei ole sun taloudellisesta asemasta ja syntyperästä kiinni. Mm. Mutta jossain vaiheessa, niin kuin Marko sanoi, että siitä on tullut niin kuin semmoinen, että se otetaan, eli se mikä on niin kuin nähty hyvin liberaalista näkökulmasta ja edistyksellisestä näkökulmasta että mahdollisuuksien tasa-arvon turvaamiseksi, niin on muuttunut ja kääntynyt sitten irvikuvaksi itsestään, eli saavutetuksi eduksi. Ja tämä on, että siinä mä oon Markon kanssa ihan samaa mieltä, että tästä pitäisi käydä aika niin kuin perusteellista keskustelua. Ja tämä on valitettavasti se tosiasia, että jos me niin kuin lähdetään katsomaan, kun puhuttiin just, että palataan Suomeen ja palataan talousliberalismiin ja näin poispäin, niin nyt puhutaan Marinin hallituksen ottamista veloista. No siinä on koronakulut on tietysti ihan olennainen asia, mutta tosiasiahan on se, että sitähän vaietaan koko ajan, että meillähän on tämä yhteiskunnan niin kuin todellinen rahoituspohja on pettänyt jo vuonna 2003. Ja mä käytän tässä niin kuin semmoista hyvin yksinkertaista esimerkkiä, eli vaihtotase. Eli vaihtotasehan on kassavirtaa Oy Suomi AB:lle. Mitä enemmän isompi positiivinen vaihtotase meillä on, niin se tarkoittaa sitä, että sen enemmän me saamme kassavirtaa myymistämme tuotteista ja palvelusta. Ja mitä negatiivisempi se on, niin se tarkoittaa, että pataan tulee. Eli jostain meidän on pakko saada lisää rahaa. Ja sitten jos katsotaan niin kuin vaihtotaseen, verrataan julkisen sektorin ja julkisen talouden kestävyysvajeeseen, niin meillä pitäisi olla sellainen tilanne, että meillä pitäisi olla vaihtotase positiivismerkkinen. Noin 10 miljardilla eurolla, jotta me pystytään niin kuin, pitämään meidän niin kuin, tämä kestävyysvaje kurissa. Se on muuten viimeksi ollut näin vuonna 2003. No mikä tämä okei, okay, no sit mä kysyn, että sanokaa sitten, mistä ne julkiset menot karsitaan. Mä oon kysynyt tätä nimittäin aika monelta ihmiseltä täällä, ja siinä vaiheessa rupeaa tulemaan kakimista. Että no otetaan nyt sitten se kaikista pikkuliruista sieltä byrokratiaa vähän ja muuta semmoista, kerennä. Mutta ei tule mitään selkeää, että tosta leikataan, ja siinä meillä on nyt 15 miljardia sitten säästetty. Tämähän on itse asiassa älytön, koska tätä keskustelua on käyty niin kauan kuin mä muistan. Aina laitetaan joku poliitikko tai poliitikoksi haluava henkilö istumaan johonkin tuoliin ja sitten sanotaan, mistä se leikkaa. Sitten se menee ja sanoo jonkun ja sitten on hirveä myrsky päältä. No niin, joo, miksi noin teet? Et siis koko sen voittaminen, mutta silloinhan se on, niin kun meillä on näitä kirveskohteita ihan selvästi. Mä oon itse samaa mieltä, siis suorat yritystuet ehdottomasti heti. Epäsuorat on jo pikkasen eri asia, koska silloin me puhutaan verojen laskemisesta. Se on aina hyvä asia. Mutta suorat ilman muuta pois, jos nyt ihan konkreettisia asioita sanoo. Mutta sitten se tapa, miten se tehdään, niin se, meidän pitäisi ehkä keskustella siitä, että sen sijaan, että me istutetaan vuorotellen jokaisen suuren puolueen puheenjohtaja jonnekin penkkiin katsomaan ja kysytään siltä, että mistä sä leikkaisit, ja sitten me päivitellään, ei siitä voi leikata. Meidän pitäisi ehkä miettiä, että kuka sen päätöksen itse asiassa voisi paremmin tehdä, niin siirtää se sinne tavallaan sinne ruohonjuuritasolle, jossa siellä on, jos me ajatellaan julkista sektoria, että onko se nyt tällä hetkellä 650 vai 700 000 ihmistä töissä. Ja siihen päälle vielä niin kuin järjestösektori, joka työllistää epäsuorasti verovaroilla niin kuin ison määrän lisää ihmisiä. Se päätös pitäisi siirtää sinne. Sen sijaan, että poliitikot päättää sitä. Otetaan jokaista. Mutta eihän ne ikinä tule luopumaan eduistonsa. Niin, mutta kun se järki pirästi, kun me tiedetään, että sitä niin kuin irtorahaa meillä on niitä Sitran puolen miljoonan kampaviinerit ja niin kuin tätä osasta. Me puhutaan niin kuin isoista kokonaisuuksista, mutta sitten me puhutaan just niistä pienistä virroista. Ja niihin pieniin virtoihin me ei päästä poliitikoiden voimin käsiksi, koska niitä valtaa käyttäviä poliitikoita on niin vähän. Ja ne on toiseksi aina vielä keskenään eri mieltä. Ja sen takia se päätös pitäisi viedä sinne ruohonjuuritasolle. Ja mä ajattelen sen sitä, että silloin se on ihan selkeä, että me päätetään, että jokainen ministeriö leikkaa 20% omista sen alla olevista menoista. Sitten voimautetaan se henkilökunta sieltä. Sanokaa te,
mistä se otetaan. Joo. Ja mä uskon, silloin meillä alkaa tulemaan niin kuin tämä tolkun ihminen, niin kuin se nostaa päätään hyvin nopeasti sieltä. Se tietää ihan varmasti heti, että leikataanko me tuosta nyt tuon lapsen palveluista vai jätetäänkö me tuon kampaviineri syömättä. Siitä ei ole mitään epäselvää. Se tapahtuu, kun leikaten sieltä alakautta. On niukkuus luo yhtäkkiä. Nimenomaan. Rationaalisuutta. Kyllä se tapahtuu. Että onhan tämä niinku oikeasti, että jos me mietitään, niinku, mitä Markkokin sanoi, että niistä pienistä puroista ja näin poppaa, mutta tosiasiahan on, että aina välillä tulee mieleen, että jos oikein ultrariplo, ja tiedän, nyt se on haseva, niin ampiaspesä. Ja myönnän, että nyt se on haastaa ampiaspesä. Ne pitäisi miettiä se, että saisiko eduskunnassa olla yhtään julkisen sektorin taustan omaavaa henkilöä kansanedustajana, koska nehän on pukkeena kaalimaan vartijana. Mm. Ja toinen asia on, että pitäisikö oikeasti olla niin, että... Miten ne palkka maksetaan? Siis rahoittajan jollain mentoreilla vai millä se ei vaan, siis mä tarkoitan sitä, että jos sä katsot kansanedustajataustaisia, jotka on päättämässä valtion budjetista, niin kuinka paljon niistä on opettajia, kuinka paljon niistä on sairaanhoitajia, niin. Että millä taustoilla ne tulee. Et siis nehän tulee sinne itse asiassa edusta lobbaamaan ja rahoittamaan omaa taustaorganisaatiota. Tämä on taas demokratian kannalta pieni ongelma, että ei saisi olla ehdolla, jos on julkisen No siis tämä on semmoinen asia, että pitäisikö... Mä myönnän, että tämä on vähän anarkistinen, että pitäisikö olla niin, että... Saa kuitenkin äänestää vielä. Että saako? Vai pitäisikö mennä siihen, että vain nettoveronmaksajilla on äänioikeus? No niin, nyt ollaan vaarallisilla vesillä. Joo, tämä oli liberalismin puolustukseksi piti mennä tähän. Päädyttiin tällaiseen lopputulokseen. Mutta eihän henkilö voi olla vapaa, jos sehän ei ole taloudellisesti vapaa. Joo, no se on tietysti totta. Se on kyllä ihan totta, joo. Mutta siis, joo, mä oon miettinyt siis tätä julkisen sektorin kokoa, että Suomessa on maailman kuudenneksi tai kahdeksanneksi suurin korkein kokonaisveroaste, 43-46, riippuu vähän laskentatavasta ja kaikesta tämmöistä, kympin joukossa ollaan selkeästi maailmassa. Silti ei riitä rahat poliisille ja ei riitä rahat kunnolla, perusopetuksen luokkakoot paisuu ja hammashoitojonot on 1,5 vuotta. Mihin helvettiin se raha menee? Että jos edes maailman kuudenneksi korkeimmalla kokonaisveroasteella ei saa valtion ikään kuin ydintehtäviä kunnolla suoritettua, niin siellähän täytyy olla aivan mieletön määrä silloin sitä tyhjäkäyntiä. Siis ota huomioon, että kun eihän se maailman kuudenneksi korkein veroaste ei todella riitä, vaan siis jokainen hallitus, Vanhasen hallituksesta alkaen, niin siis sehän lähti, sit 2008 se lähti täysin lapasesta, se julkisen sektorin velkaantuminen, ja nyt puhutaan velkakellosta 130 miljardia euroa, ja siinä menee 60% PKT:stä niin kuin menee noissa emukriteereissä, menee niin, että he lähtää. Ja siis tosiasia on, että siitä kun me lähdetään vuodesta 2003, niin sitä, että kuinka paljon sitä veroa niin kuin kupataan. Siis se, jos mä en väärin muista, mä oon sen jossain vaiheessa kirjoittanut ylöskin, niin se on muistaakseni, että vuonna 2019 kerättiin veroja 22 miljardia enemmän kuin vuonna 2003. Ja samanaikaisesti. Mihin se lähtee? Ja tosiasia on, että me palataan sinne niin kuin Vanhasen ykköshallitukseen, jolloin lanseerattiin tämmöinen termi kuin jakovara. Ja silloin ihan oikeasti, ja siihen syyllistyi silloin, siis se tuli nimenomaan tämän, että kun Nokia takoi sitä rahaa ja se yhteisöverotuotot ja kaikki muut, niin silloin meillä poliitikot loivat tämmöiset, silloin kylvettiin niin kuin ihan. Siis se on se hetki, jolloin meillä niin kuin julkinen sektori lähti aivan totaalisen lapasesta. Ongelma on siis poliitikot. Käytännössä me voidaan ajatella, nyt mä mietin vielä tätä liberalismin puolustamisprojektia tai individualismia nyt niin kuin synonyyminä sille. Niin jos me ajatellaan, että täällä toisessa ääripäässä on täydellinen kollektivismi eli kommunismi, niin muutetaan tämä, ja toisessa ääripäässä on täydellinen individualismi eli anarkokapitalismi. Muutetaan tämä sama jana veroprosenteiksi, kokonaisveroprosenteiksi, niin täällä kommunismin päädyssä kokonaisveroprosentti on 100. Yksi henkilö päättää sen käytöstä. Ja täällä toisessa päässä on 0, eikö niin, että keneltäkään ei kerätä mitään veroja. Joten me voidaan suoraan kokonaisveroasteesta katsoa individualismin ja liberalismin määrä yhteiskunnassa. Jossain määrin aika, kyllä. Aika lailla suoraan siitä, joo. Kyllä, näin on. Tietyssä määrin Sitten arvokysymykset on erikseen, että säätääkö valtio, että vain yhden ihmisen kanssa saa mennä naimisiin, vai saako mennä niin monen kanssa kuin huvittaa, ja saako polttaa pilveä vai eikö saa polttaa pilveä. Mutta talousmielessä niin se on suoraan kokonaisveroasteesta katsottavissa. Joo, ja tässä on niin kuin myöskin niin konservatismi ja tällä akselilla, kun puhutaan, niin nyt ei pidä unohtaa vasemmistokonservatiiveja.
Eli tämä aina kun puhutaan konservatiiveista, niin puhutaan niin sanotusti oikeista konservatiiveista ja unohdetaan ne vasemmistokonservatiivit. Mitä ne on? Ja vasemmistokonservatiivit, niin niitähän sä löydät esimerkiksi demareista yli kaiken. Eli kysymys on siitä, että kun Forssa-ohjelma 100 vuotta sitten tehtiin, ja sen jälkeen, kun ne reformit ja tietyt asiat, mitä siihen Forssan ohjelmaan, ja siellä on paljon asioita, jotka on ollut hyviä ja kannatettavia, niin sen jälkeen demareista itse asiassa he eivät ole enää olleet yhteiskunnallinen uudistusvoima, vaan ne on neliraaja ja jarruttavia änköreitä. Mm. Eli mistään ei siis, ja me näemme kaikkein voimakkaimmin sen konservatismin. AY-liikkeessä. Joo, eli tässähän kun oikeisto uudistusmielinen sanoo, että leikataan Yleltä puolet, niin vasemmistokonservatiivisena, että ei ikinä leikata. Joo, kyllä. Se on uudistus yhteiskunnassa, jota vastustetaan viimeiseen saakka, vaikka. Joo. Okei, hyvä. Hei, kiitoksia tästä. Mä sanoisin, vetäisin tämmöisen loppuyhteenvedon tähän näin, että liberalismi pelastetaan ajamalla kokonaisveroaste mahdollisimman alas ja lisäämällä yksilöiden päätösvaltaa omasta elämästään niin kauan, kun se ei haittaa kenenkään muiden elämää. Eikö se ole tässä näin? Kolmannen. Joo. Niin toi ja oli itse lopputulos. Se konservatismi korvataan reformista. Joo, selvä. Hei, kiitoksia tästä. Kiitos paljon. Jep, moi.